Toi on taas tossa. Se kaveri on tässä, se kaveri on tässä. Noo, no se jättää. Mä saan omat aseeni tästä. Aika pahaa. Mulla on UAV kyllä. Pitäskö se pistää? Mä mietin, että mennäänkö tästä nopea vastaan. Okei. Kaikki on mulla. Joo, tuolta tulee yksi tiimi vielä. Tässä. Kaupalla on toi. Revaa siinä kiveen hyväksyä. Sulla on täys etu. Siin. Se kuolee siihen. Onks tää kaukki? Ei oo. Tossa nyt taas kuulee vaan. 2-1-1. Tiedät sä yhtään missä on? Eh. Mä sanoin, että mä voisin tästä.